卡洛普。Huomenta, Murmeli. Kello on 9:00. Ota relaksantit. Mä voisin kaata Aston Martinilla tai rakastella Chewbaccaa Millennium Falconissa, mutta mä vaan juoksen tälle paikasta A paikkaan. Onks sä päässyt jo liikkeelle? Rollaattorilla mä täällä kolistelen. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissas? Mä en oo koskaan ollut näin tosissa. Kuvasi henkiin herätä. Ja yltä syöksä ja hengissä kuulet. No niin, vammanen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Liikun ja laulan lävistä kuolemaa. Tule, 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 ole Jumala. Sä oot kyllä ihan hauska jätkä. Niinku vammaseksi. No niin, vammaseksi. Ehdotan nyt jotain, mikä voisi muuttaa sun unet aika kosteiksi. Katso, Titanic. Sirpa Sampo!